Sillä tavalla kasi on mielenkiintoinen laji, että sitä voit lähestyä monelta tapaa. Ja Aspel Kiprop, joka tänään juoksee. Ja siinä, ja nyt käydään siinä Lalu ja ei vaan siellä on Meri Paala ja Meg Hissi, jotka niin kuin ovat varmaan sydämistyneet siitä, kun lyötiin toisia kisassa. Meg Hissihän ei voi juosta samaan aikaan kolmen tonnin nesteitä kuin Tahri. Ja tässä on tällaista tyypillistä ranska. Tähän menee kuin futiksen MM-kisoissa. Kyllä. Hän puskee siinä, yrittää puskea. Meemi Paala vetää. Oi. Sen jälkeen alkaa tulla jabia ja vasen. Tollasta ei kannata tehdä. Ja sitten ranskalaiset vielä herkuttelee tällä. Mutta tämä on niin kuin mun mielestä masentavaa. Todella masentavaa. Mennään urheilusuorituksiin.